Hyvää TV7 katsoja tervetuloa katsomaan tämä ohjelma Pyhänki tänään. Minä olen Shauka Tanjam ja käsittelemme edelleen sarjaa Profeta Koulutusta. Tämän sarjan tänään on viides jakso ja tämä viides jakson on se, profetaalinen ajatus ja jakson nimi on kristillisen uskon kriminalisointi. Kyllä, kuulit oikein. Tässä maailmassa kristillisen uskonnon kriminalisointi on menossa eikä vain Amerikoissa, tai Kiinassa, Venäjällä. Se on muoskin meille täällä Euroopassa ja osittain täällä Suomessa. Ja se on täysin Jumalan sanan mukaan, koska loppuajoilla yritetään saada kristituja alistettu Jumalan sana, alistettu ja Jumala heitetään selän taakse. Jumala heitetään kauluista pois, Jumala heitetään oikeuslaitoksista pois ja uritetään elää oma elämä niin itsenäisesti, että yritetään kertoa, sanoa Jumalalle, me pärjäämme ilman sinua. Tämä on se asia, jossa meidän täytyy muuskin tiedostella ensiksi ja rukoilla. Mä annan sulle esimerkkejä. Tässä on ihan kahdeksan erilaisia kohtia, jotka minä käyn läpi. Kirjoittaa itselle, jos haluat. Täällä lukee, Elina Lahti on tehnyt tämä juttu 7. päivä maaliskuuta 2023 kello kahdeksan toista. Täällä lukee, lapsi kirjoitti, että sukupuolia on vain kaksi Salolaiskoulu otti uhteuden tasa-arvon valtuutettuun, tasa, tasa sekä uuden vertaisvaltuutettu tukevat Mustamäen koulun toimintaa, jossa kielletään surjiväksi katsottu opilas tekijä Elina Lahti, 7. maaliskuu 2023, kello 18. Siis varmasti ihmetelet, mutta lapsi kirjoittaa opilastyössä, että sukupuoluja on vain kaksi. Ja hän tarkoittaa, että se on mies ja nainen. Ja salolaiskoulun rehtori, opettaja, ei voi nuo asiaa itse ratkaista. Viedään heti sitten tasa arvo ja tasa-uuden uuden uudenvertaisvaltuutelle ja he päättävät, että Mustamäen koulun toimintaan, he sanovat, että he kielletään tämä opilan työtä, koska se on surjää. Se, se, on katsotu. Lapsi on kirjoittanut, koska hän on kuulu omasta vanhemmista tai raamatusta jostakin, että Jumalan sana sanoo, sukupuolia on kaksi. Ja häntä huljetään, kielletään, koska heidän mukaan Jumalan sana ei ole tänään voimassa. Mun mielestä tämä Jumalan sana, se on ikuiseksi voimassa, niin kauhaa, kun me elämme. Ja vielä sen jälkeenkin. Koska sanohan Jumala, ja minä luen sulle Mooseksen ensimmäinen kirja, ensimmäinen luku, ja siitä 27. jake, ja täällä lukee, näin. Ja Jumala loi ihmisen omaksi kuvauksensa. Jumala kuvaksi hän, hän hänet loi mieheksi ja naiseksi. Hän loi heidät mieheksi ja naiseksi kaksi sukupuolia. Mutta he sanovat, tämä jos Lapsi sanoi, että se on kaksi sukupolvia, se pitää kriminaalisoida. Tänä päivänä kristillisen uskon kriminaalisointi on hyvin yleistä. Tämä oli ensimmäinen, ja sitten toinen oli Jumalan sana, joka mä äsken luin sulle perustena, että se lapsi oli kuule, Jumalan sana mukaan oikea. Sitten on vielä lisää esimerkkejä minä annan sulle tästä. Ää, Amerikassa uskova, uskovia viedään oikeuteen ja jopa vankila, mikäli he viitavat raamatun sanan tai lausuvat lain mukaista lausuta. Esimerkiksi tämmöistä he sanovat, one nation under God, uksin kanssa Jumalan alle. Se on ollut yleisen lausunto vielä kymmenen vuotta sitten, mutta nyt jos lausutaan, se on Jumalan sanan mukaista. He saisivat lausua, mutta he oma kulttuuri mukaan se kulttuurin vastaa ja sitä lasketaan, että se on rasismia ja ne joutuvat oikeuteen eteen, jos näin he tekevät ja tässä on netistä ja kristillisen televisio ja kanavoilla selvästi siitä pystytään katsomaan niitä ohjelmia, mikä siellä on menossa. Sinä varmasti ihmettelet että miksi tämä kaikki on tapahtumassa meille Suomessa, kotisuomessa ja muuskin muualla. Miksi? Ja suon on vain yksinkertaisesta. Ja se on se, että silloin, mä jatkan vielä, mutta mä halusin selittää, silloin kun Uhtiskunta. Tämänkin uhteiskunta minä muistan silloin kun mä nuorena tohtorina, nuorena rehtorina, rehtorina, kyllä tohtorimme tulin myöhemmäksi, mutta kuitenkin nuorena rehtorina aloitin ja silloin oli kouluissa vielä aamuhartaukset ja minä kävin aamuhartaukset suoritamaan muoskin kaulun alaluokille ja se oli ihana mukava. Tänä päivänä niitä on järjestelmällisesti poistettu. Ja se yksinkertaisesti tarkoittaa, että ne, se ilmanpiiri, mikä kauluissa oli aamuhartauksen uhteudessa tai aikana, ja sitä kautta se ilmapiiri on tahallaan otettu, koska nyt uhteiskunnassa, onko se kaunulaitos tai oikeuslaitos missä tahansa, uhteiskunnassa ei haluta edistää Jumalan sananmukaista periaatteita, halutaan edistää periaatteita, jotka eivät ole Jumalan sanamukaisia, jotka ovat ihmiset keksineet itse. Ja tässä on ongelma. Tämä on se yksi ongelma, mutta toinen asia muuskin sama aika on, että mikä taas en, en, näe ketä, eikä osoita kenelle sormia, mutta onko niin, että kristityt seurakunnat ovat antautuneet yhteiskunnan tahtolle, eikä ne edelleen vahvasti tuovat esille Jumalan sanaa ja Jumalan periaatteita. Ja tämä oli uuden ustavan kanssa tänäänkin aamupalalla täällä Hesassa, kun puhuttiin, että se on se yksi meidän ongelma, että harvoin uskovaiset rohkeasti tuo esille siitä, mitä he uskovat, että mikä Jumalan sana on, mutta ei uskovaiset tuovat esille omia tavoitteita, päämäärät ja periaatteita niin nopeasti, niin rohkeasti kuin mahdollista. Ja tällä tavalla sitten, kun uskovaiset eivät tuo ja alistuvat pikkuhiljaa niihin asioihin, mikä yhteiskunnasta julkisuudessa tuodaan esille. Tämä on se yksi asia. Sitten mä jatkan näiden kohtia, mikä täällä on. Tällä hetkellä tapahtuu Englannissa, Kanadassa ja monissa brittihallinnon alla olevien maissa, joissa yleensä ihmiset huusivat Jumala suojele ta tai kuningasta nut heitä pelotella oikeuden käännillä, mikäli lausuvat näin. Tämä on ollut, minä nuorena olen kuullut näitä lausuja Myöskin siellä, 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 Pakistanissa, jossa aikoina synnyin ja koska britit olivat vähän aikaa sitten vaan lähteneet sieltä ennen kuin minä synnyin ja edellisen lähdön jälkeenkin monenlaista tapoja oli, jolla, jossa he, jos kuningatar tai joku governori tai joku prinssi käy, sitten ne huusivat, että äh, Jumala varjelko kuningataarta tai kuningasta, mutta nyt sitä ei voi tehdä. Jopa Lontoossa sitä pelotellaan, oikeuden käynnillä. Ja vielä seuraavaksi ihmeellisiä näitä lausuntoja on, mutta mä en kerännyt riittävästi, jotta saat, saat vähän ihmetellä ja rukoilla näiden juttujen asioiden puolesta. Kaliforniassa koulussa opettaja rankaistiin, koska hän oli antanut oppilaille tehtäväksi lukea raamatun tekstiä. Koulu ajattelee, että opettaja pitää rankastaa, koska opettaja on rasisti. Opetaja antaa luonnollisesti, koska raamatun teksti on yksi teksti, jossa voidaan tarkailla äidin kieltä, joka on hyvä luettava teksti, ja hän antaa yksinkertaisella kuten aina aikaisemminkin hän oli antanut, mutta kaulun mukaan häntä rankaistetaan, rankaistettiin, koska hän oli antanut opilaille tehtäväksi lukea raamatun tekstiä. Siis tarkoittaa raamatun tekstiä ei saa antaa opilaille, koska se on rasismia ja se on väärin. Sama teksti, mikä iät ja ajat, samankaululaiselle vanhemmat, isovanhemmat ovat sekä lukeneet, uskoneet, mutta nyt ei voi antaa, vaikka kaululainen itse ei olisi mitenkään ongelmassa, mutta... Opetaja on nyt ongelmassa, kun hän on antanut tämä teksti. Sen takia tämän mä kerron sulle, missä ollaan, mihin ollaan menossa. Ja voi olla, että tilanne vielä pahenee. Ja nyt kannattaa rukoilla näiden puolesta, koska kristillisen uskon kriminalisointi on jo alkanut. Kristillisen uskonton kriminalisointi on alkanut Seuraava on taas Amerikasta esimerkiksi Coloradossa. Koulun opettaja joutui kuritettavaksi, koska hän oli jättänyt raamatun pöydälle, josta oppilaat voisivat sen nähdä. Mikä sen jutussa ei tullut esille, että oppilaat olivat nähneet ja oppilaat olivat senä huolissa, että miksi ne näkivät raamatun ja oppilaat olisivat sanoneet, että hei, meitä kun tämä ajatuksia tulee, rasismia, rasismisia ajatuksia tulee, koska opettaja on jätänyt pöydällä raamatu. Mutta kun hän oli jättänyt siitä opettajalle on ongelma ja hän hän saa kuritusta. Tässä on menossa. Tämä oli äh, meille Suomesta, Britteistä, sen jälkeen Amerikasta, äh, monissa paikoista. Ja sitten tämä seuraavakin on itse asiassa Amerikassa. Äh, mainissa sosiaalityöntekijä uhataan, että hän menetää toimilupaa, koska hän sanoi kaverille, avioliitto on vain miehen ja naisen välillä. Ja tähän on Mossaksen kirjassa, äsken mä luinkin, toinen luku 23-24 voidaan lukea. Ja siellä on avioliitossa, aikaisemmin oli sukupuolesta. Ja tämä oli Tomorrow's World 2010 joukko. 13 vuotta sitten oli netissä Tomorrow's World on uksi nettilehti, joka kirjoittaa tätä. Ja sosiaalityöntekijä joutuu perumaan omia juttuja, jos haluaa töitä. Muuten häntä uhataan toimiluppaa heitetään pois. Ja se ongelmahan on se, että silloin kun toimilupa on peruutettu, sitten hän ei saa töitä samassa osavaltiossa ollenkaan. Tai ainakin sen osavaltion alveella ja iso kaupungin Ja tämä on sitten täysin ongelmallinen ja hän joutuu paineiden alle tekemään ratkaisua, että Ehkä minä lopetan tämmöisiä lausuntoja. Ja vaikkakin Jumalan sana selvästi sanota, mutta, mutta kun yhteiskunta haluaa kriminalisoida Jumalan sana, sitten ei kunnioiteta Jumalan sana. Minä luen sulle toinen luku. Moseksen, ensimmäinen Moseksen, toinen luku 23 ja 24 ja täällä lukee ja hän Adam sanoi, tämä on nyt, kun Jumala toi Eeva Adamille vaimoksi ja Adam sanoi, tämä on nyt luu minun luistani ja liha minun lihastani hän kutsukoon miehe tääräksi, sillä hän on miehestä otettu. Sen tähden mies luopukoon is isästänsä ja äidistänsä ja liituko vaimonsa ja he tulevat uhdeksi lihaksi. Ja tämä on se, mikä sosiaalityöntekijä lausui ja sitä rangaistetaan ja uhotetaan, jos sinä teet tämä toimilupa lopeteta. Ja tämä viimeksi vielä kerron, esimerkkiä löytyy satoja jopa tuhansia, joista kristittyjä, työ, kristitty työntekijät ei pääse töihin paremmalla todistuksella kuin vaikkapa ei kristitty huonomalla todistuksella. Ja mä tiedän ja tunnen noissa maista, jossa, jos sun nimi on kristitun nimi, sulle on huve todistus, et pääse tuolla huvella todistuksella töihin, jos on sinun kilpailija toinen, ei kristitu, vaikka hänelle olisi heikompi todistus, sulle on parempi, sinä et pääse töihin. Lisäksi pastoria uhataan ja kielletään julistamaan Kristuksen nimensä. Omaisuutta viedään pois ja jopa surmataan. Tämä, tämä viimeinen kohta tässä on lehdissä, mediassa, joka viikko, joka kuukautta uutisia umperi maailmasta, mikä maailmassa on tapahtunut. Täällä, muuski täällä Euroopassa, Amerikassa, meillä ei ole enää Euroopassa eikä Amerikassa demokratia sen valtio ei ole. Koska valtakunnallisesti elitiruhme, kansojen johtajat ovat päättäneet tehdä määrätty tavoitteiden mukaista politiikkaa. Ja onko se Ruotsi tai Ranska tai Saksa, missä ovat paljon ulkomailta tulleita porukaa, ja monta kertaa tuntuu, että he saavat parempi kohtalo, kunnia verrattuna niitä, jotka ovat syntyneet siellä omassa maassa, ruotsalaiset, ranskalaiset tai saksalaiset. Koska takana ei ole, mikä on meidän synnyn paikka tai synnyn maa, se on ollut aikaisemmin, jossa kunnioitettiin. Nyt takana on erilaista politiikkaa, joka miehet ovat itselleen kehittäneet. Ja nyt takana on, että kaikkia, mikä Euroopassa tai Amerikassa on vaaleja, sitä ei tarvitse kunnioittaa. Kaikkia, joka on vähän värillinen, tumma tai musta, niitä pitää kunnioittaa. Kaikille, joilla on tumma hiuksia, niitä pitää kunnioittaa. Se ei ole Jumalan sa tahdon mukaista eikä Jumalan sanan mukastaa. Me, meidän täytyy pelkää Jumalan sana, meidän täytyy elää Jumalan sanan mukaan ja meidän täytyy kunnioittaa kaikkia, vaikka oot korkeasemassa Jumalan silmissä, sä oot sama arvoinen kuin se, joka on sulle työntekijä. Vaikka olet rikas, tai köyhää. Lainsilmissä ja Jumalan silmissä kaikki pitäisi olla sama-arvoisia. Ja se on se demokratian ihane. Nyt se demokraatian ihane on lakastettu lattian alta pois ja siitä tuodaan erilaista sosiaalista politiikkaa, koska se antaa mahdollisuus kehittää yhteiskuntaa väärällä tavalla sosialismia, väärällä tavalla globalisointia, väärällä tavalla tietä valmistella Antikristukselle. Tämä minä haluaisin sanoa lopuksi, haluan vielä sanoa, en halua tuoda näitä esi esi esityksiä sulle. Tämä on profetan koulutus ja profetaalisesti sanoo, seurakunnalle edelleen on mahdollisuus kehittää rukouksen kautta järjestelmää, että Jumala pelastaa näitä asioita. Jumala parantaa meidän yhteiskuntaa. Jumala vie asioita eteenpäin. Jumalan sanamukaisesti eikä ihmisten omien ajatusten ja päämäärien ja tavoitteiden mukaan. Ei, koska ihminen on halunnut ja nyt ihminen on pääsemässä, että Jumala hän haluaa muokata Jumalan itselleen oma mukainen Jumala. Hän haluaa itse asiassa itse olla Jumala, kuten Jesaja 14 sanottiin tässä enkelistä, joka halusi nostaa itseään Jumalan yläpuolella jopa, ja Jumala heitti häntä pois, häntä alas sieltä taivasta. Tämä on se, että me voidaan rukoilla, että Herra pelastaa niitä. Kiitoksia, kun seurasi tämä TV-jakso. Rukoilen, että sinä mieti näitä asioita, rukoile ihmisten puolesta ja myöskin pyydän sinulta, että TV7 tekee hyvät työt ja sinä näet myöskin tuolla alhaalla ruudulla äh, tutani, numero, johon voi soittaa, antaa tukea tälle ohjelmalle TV7 ja palvelet Herraa oma antamisella. muuskin kiitoksia sulle jo etukäteen. Ja nyt mä rukoilen sinun puolesta, Herra, mä kiitän näistä kaikista ihmistä, jotka katsovat tämä ohjelma. Herra, mä kiitän, että nämä ihmiset rukoilevat ja ymmärtävät, mistä on kyse. Samalla mä, Herra, rukoilen, että jos joku on näistä sairaita, tänään näytä sitä, että Jumala sanoo, että siellä on paljon ihmisiä, joilla on intimi intimivaivoja. Ja Jumala halvaa myöskin kosketaan sun kehoa ja parantaa sun intimivaivoja. Ja kiitos Herra Jeesuksen verenvoimalla. Minä julistan verenvoimaa voimaa näille jokaiselle, jotka ovat seuraamassa tämä ohjelma tai heidän suku, tai missä tahansa. Kiitos, että kosketat ja parannat kaikki heidän ä, intimivaivat. Jeesuksen kallis nimessä. Aamen. Aamen.